No moro. Taas tämmöinen video, että mikä on jännitteen jako tai jännitteen jakokytkentä? No tästä lähtee kaikki liikkeelle siitä, että mulla on tästä virtapiiri, tämmöinen pieni. Ja tässä kohtaa tämä nyt ei ole kauhean kummonen, että täällä on 30 volttia, tässä mun virtapiirissä tarjolla, tämmöisen sarjakytkentään täällä, missä on kaksi kappaletta samankokoisia vastuksia, 5,6 kiloohmi täällä, R1, R2 on näin. Ja se jostakin syystä sitten aina olemassa näin, että tämä jännittejakokytkentä tehdään aina näin, että se on tälleen pystyssä, on näin täällä. Ja sillä ei yhtään mitään väliä, miten se on. Et yleensä nimittäin, ehkäpä jos on sarjakytkennästä kysymys, niin on tällä vierekkäin. No joo. Lähdetään katsomaan tässä ja vähän mittailemaan. Otan tästä virtamittarin tähän ihan tähän alkuun tänne. Pistän se vaikka tuohon. Olisi näin. Tuolla ja sitten tästä otan jännitemittareet kaksi tässä tuohon. Ja tämän mittarin se toinen puoli pistän sen tuohon. Ja sitten otan täältä uudestaan voltage, jännitemittaus ja sitten sen mittarin miinuspuoli pistään tuohon. Ja semmoinen helppo tosiasia oli olemassa, että jos tässä on 30 volttia tarjolla ja vastukset ovat samanlaisia, niin pitäisi tulla näin, totta kai, että niihin tulee sama jännite täällä. 15 volttia on tämän yli ja saman verran tämän yli. On semmoinen sanonta olemassa, että jännite on jonkun yli, niin se meinaa sitä, että jos sä mittaisit, niin se mittari, vaikka tässä kohtaa mittari, näin. Ja se, siis tässä kohtaa se punainen johto tonne ja musta johto tänne näyttäisi 15 volttia. Tossa sama juttu. Tosta mittaisi tonne ja toinen tähän näyttäisi tota. Kyllä. No lähdetään katsomaan sitten näin ja mä pistän sitten tästä, pistän tänne vastus ja nyt mä käännän sen myös tänne ylös näin. Mä pistän siellä vaikka tämmöisen kun no joo, antaa olla 1 kiloohmi. Ei se välttämättä se ole aina. Mutta tässä kohtaa se on. Se nimittäin, sitä voidaan muuttaa, niin katsoa mitä siinä käy. Pistän tuosta noin sen näin. Tuosta menemään tonne ja tänne. Eli nyt se 1 kiloohmi vastus, mikä tuossa on, niin se on tämän jälkimmäisen rinnalla, mikä täällä on. Niin nyt tämä tässä ei tiedä yhtään mitään, tämä jännitelähde, että mitä siellä nyt sitten on. Ja missä järjestyksessä ne on täällä. Että tämä ainoastaan näkee, että siellä on joku resistanssi vähän ehkä muuttunut. Tämä tulee muuttumaan tässä hieman. Ja se selviää nyt. Eli nyt nähdään semmoinen homma tässä, että tämä tässä hieman suureni. Ja nyt sitten nämä on tässä tosi paljon muuttunut. Että tässä on 26 volttia ja täällä on 4. On tässä näin, tästä tänne yli, koska tähän tuli kiloohmin vastus tänne. Ja tehdään vaan nyt semmonen homma, että otanpa tosta ja alan muuttamaan sitä, niin miten nämä tässä muuttuvat. Mä pistän siihen vaikka nyt sitten näin, että pistän tosta, että lähden tosta tekemään näin, mä suurennan sitä. Nähdään semmonen homma, että tätä suurennettaessa tämä muuttuu, nämä muuttuu. Eli tämä tässä suureni, tämä pieni. Näiden summa on aina tämä. Pistän tuosta 4 kiloohmia, täältä pistää 5 tai 6, 7, 8, mitä onkaan näin. Niin se lähenee sitä alkutilaa, mikä oli 15, 15. Nyt on 18,5, 11,5. Tuosta mennään vielä eteenpäin noin 10 kiloohmia. Sittenhän näin, pistän tuosta kunnolla lisää. Eli 39 kiloohmia. Nähdään se, että täällä on 16, 14, pistän vielä tuossa enemmän. Näin. Se lähenee sitä tilannetta, että se oli 15 ja 15. Pistän tuosta kunnolla oikein lisää, niin sitten tässä on sitten megaohmi, niin se on melkein sama tuolla. On näin. Eli nähdään semmoinen homma. Havaittiin siis semmoinen homma, että se vastus, mikä siihen rinnalle tuli,
niin se muuttaa sitä jännitettä myöskin. Pistän tässä pienemmäksi. Se vastus, vaikka tämä R3, kuormitusvastus, millä ikinä nimestä halutaan sanoa, niin jos se pienenee, niin myöskin se jännite on sitten pieni. Suurennettaessa se suurenee, on näin. Ja virralle käy myöskin, eli jos tämä tässä suurenee, anteeksi, jos se täältä, jos se suurenee, niin virta pienenee. Jos se pienenee, niin virta suurenee. Kyllä. Näin, tehdään tästä vielä tämmöinen yksi laskutoimitus. Tässä multa laskin. Eli miten nämä luvut sitten voisi laskea? Okei, siihen on olemassa semmoinen yksi kaava. Mutta tähän tarvitsee laskea nimittäin ensiksi tämän paketin rinnankytkennän resistanssi. Ja tehdäänpä se nyt. Eli tosta. 5,6 kertaa 29,5. Sitten se jaettuna 5,6 plus 29,5. Ja tuosta nähdään 4,7 kiloohmia. Näihin ei tarvitse laittaa kiloohmeja tähän laskimiin, näin tänne minnekään. Ja ottaen huomioon sitten sen, että se vastaus on myös sitten kiloohmeja. Eli tämän paketin resistanssi on tässä 4,7 kiloohmia. Sitten semmoinen kaava, että miten tämän luvun tästä sitten saisi. Se tehdään näin. Otanpa tuolta ja tosta, ja sitten se olisi näin, että mä teen tämmöisen homman, että se U1, mikä mulla täällä sitten on, mikä mulla tähän sitten jää, olisi näin, että se koko virtapiirin tarjolla ollut jännite, niin se kerrotaan tämmöisen niin kuin jakolaskulla, että tänne ylös tulee R1, ja alas tulee sitten se sama R1, ja tässä tapauksessa plus sitten näin, että R2,3 olisi näin. Kokeilla. Noin, eli tämä tässä oli 30. 30 kertaa. Jakolasku täällä 5,6 kiloohmia jaettuna 5,6 plus, se oli 4,7, mikä oli toi juttu tässä, on, antaa meille 16,31, on näin, siis se on ihan riittävä. Täällä on tämän takana 16,3 oli näin, ja pistän mä tuosta 16,3 volttia. Tämä oli ok. Täysin ok juttu. No sitten, totta kai, mistä tämän sitten saa? Okei, Kirchhoffin jännitelaki oli näin, että U on U1 plus U2,3 tässä tilanteessa. Ja sitten tässä näin, että tämä tässä on tuntematon, joten totta kai U2,3 on U miinus. U1 on. Täältä saadaan, että toi 16,3, eli 30 volttia, tämmöinen huippuvaikea lasku, 16,3 pitäisi tulla totta kai, 13,7, mikä on tässä. Saatiin näin voltti. Eli tästä semmoinen pikku summaus, eli jos sitä vastusta, mikä täällä oli, muutti jonnekin päin, niin se muuttaa sitten täällä vähän kaikkia. On näin. Jos sen pistetäisiin ihan älyttömän pieneksi täällä, tuolla, niin sitten se jännite, mikä siinä on, menee sitten nollaksi, mikä on täällä. Ei ole tarkoituksen mukainen juttu, vaan se pitää olla joku järkevä luku, mikä on täällä. Ehkäpä se monesti on näin, että jos jossakin jännitejakojuttu kyseessä, niin silloin nämä tässä ovat lähtökohtaisesti aika isoja vastuksia, ja niin on myöskin sitten täällä tämä, mitä ollaan kuormittamassa sitten näin.